Jos osaat pitää salaisuuden, niin minä laskin vähän väärin. Emme me olisi pystyneet pitämään Toukkia edes hengissä. Niitä Morus-alboja olisi pitänyt olla 10-kertainen määrä. Mutta siitäkin huolimatta pitää yrittää. Ei saa antaa periksi. Ei saa lannistua. Sillä tavalla mahdotonkin voi muuttua mahdolliseksi. Muista se, Juhani. Koska olen velvoitettu antamaan sinulle tämän isäsi kirjeen. Voin samalla tunnustaa sinulle asian, josta otaksu isäsi kirjoittaneen. Siksi haluan sanoa sen sinulle itse. Minä valehtelin sinun isällesi. Annoin lääninhallitukselle kieltävän lausunnon huostaanoton perumispäätöksestä. Ajattelin, että sinua ei missään nimessä saa päästä takaisin vanhempisi luokse. Että sinun on parempi täällä, saaressa. Sinä olet kipeä, mutta sinä paranet kyllä. Mutta et voi parantua ennen kuin päästät irti. Sillä niin kauan kun sinä itse pidät kiinni menneisyydestäsi, se kyllä pitää kiinni sinusta. Oli siinä kirjeessä sitten ihan mitä tahansa, niin muista, että elämällä ei pidä olla liian ankaraa. Ei muiden eikä omalle. Loppujen lopuksi se kuitenkin vain kuluu. Päivä päivältä. Elämä. Siksi sitä ei kannata kuluttaa katkeruuteen ja itsepetokseen. Sellaiset valmiiksi lannistetut ihmiset havahtuvat jonain aamuna siihen, etteivät enää jaksakaan nousta sängystä. Vasta sitten he heräävät huomaamaan, että no, siinä se nyt sitten oli. Kaikki. Koko elämä. Onneksi on myös toisenlaisia ihmisiä. Selviytyjiä. Joita ei voi lannistaa. Juhani, sinä olet selviytyjä. Sinä kuulut niihin, jotka nousevat kyllä omille siivilleen. Tuuli sitten miten kovasti tahansa. Sinä olet kipeä, mutta sinä paranet kyllä.